Ja otetaan seuraava haamo sisään. Hyvää päivää. Päivää! Kuka sä olet? Mä olen Pirkko Ruohonen-Lennert. Mä olen Samppa-Linna äiti. Sä olet Samppa-Linna äiti. No sitten tässä nyt jotain yhdennäköisyyttä on. Tuota, mitä sä teet työksessä? Näin on yllätystehtävä, sitä selvitty. Ja seuraava asia, mikä ei varmasti tule yllätyksenä kenellekään. Me kaikki toivomme, että nyt soittaisitte ja liittyisitte Unicefin kuukausilahjoittajaksi. Jos täytyy vielä vakuutella, niin käydään katsomassa vielä kerran esimerkiksi, mihin apua tarvitaan Mosambikissa. Tää päällä.